Moikka! Tässä jaksossa me keskitytään lasten kanssa matkustamiseen ja pääsette tutustumaan muun muassa uusittuihin lasten leikkitiloihin. Ja mun vieraan on ihastuttava blokkaaja Hanna Väyrynen. Lennolle lähdön ensimmäinen steppi on tehdä lähtöselvitys. Helsinki-Vantaan lentoasemalla moni lentoyhtiö tarjoaa lähtöselvityksen tehtäväksi joko verkossa tai lähtöselvitysautomaateilla. Noita automaatteja kannattaa ehdottomasti käyttää myös silloin, kun matkustaa lasten kanssa. Ne on todella helppoja ja mutkattomia käyttää ja meidän henkilökunta mielellään auttaa niiden käytössä. Sen jälkeen, kun lähtöselvitys on tehty, on aika siirtyä turvatarkastuksen läpi porttialueelle ja sinne lennon omalle lähtöportille. Helsinki-Vantaalla on lapsiperheelle oma turvatarkastuslinja. Ja tuon linjan tunnistaa se suuresta kaaresta tuon kyseisen linjan yläpuolella. Ja tälle linjalle kaikki lapsiperheet on etuoikeutettuja. Turvatarkastaminen auttaa mielellään kaikissa turvatarkastuksen vaiheissa, jotta kaikki matkustajat, mukaan lukien myös lapsiperheet, pääsee sujuvasti turvan läpi sinne portille. Mutta lähdetään muutta mutkitta ensimmäisenä tutustumaan meidän uusittuihin lastenhoitotiloihin. Helsinki-Vantaan lentoasemalla on 36 lastenhoitotilaa, jossa perheen pienimpien vaipanvaihdot ja muut hoitotoimenpiteet sujuu kätevästi ennen lennolle lähtöä. Toimivat lastenhoitotilat onkin merkittävä osa lapsiperheiden matkalle lähtöä. Mä oon tänään saanut vieraakseni Eveliina Virosen. Moi Eve. Moi Kati. Kiva, että pääsit. Kiva oli tulla. Helsinki-Vantaalla asiakaskokemukseen panostetaan paljon ja tiloja remontoidaan ja uudistetaan kovalla tohinalla. Ja yhtenä uudistuksen kohteena on ollut nyt nämä lastenhoitotilat. Joo. Kerro vähän, mistä on kyse. Viime vuonna 2018 aloitettiin pilotoimaan 3 lastenhoitohuone WC-tilaa ja päätettiin upliftata kaikki nämä 36 kappaletta sitten tänä vuonna. Pyrittiin ottamaan tietenkin huomioon, kun halutaan tuottaa myöskin vaihtomatkustajille sellainen kokemus suomalaisuudesta. Tietenkin niin kuin Suomi designee ja paljon puuta. Pyritään pääsemään muovista eroon, myöskin tämä vastuullisuusteema, niin sitäkin haluttiin tietenkin hyödyntää. Ja pitää miettiä, että ne materiaalit, niiden pitää olla kestäviä. Meillä matkustajamäärät kasvavat vuodesta toiseen, joten se oli erittäin tärkeä pohja. Tuossa portin 40 vieressä olevassa lastenhoitotilassa on perus WC-tila, eli se vähän isompi lastenhoitotila. Ja tämä on uutta Helsinki-Vantaalla. Kyllä. Haluamme tietenkin huomioida yhä enemmän lapsiperheitä. Se on tällä hetkellä ainoa tila täällä Helsinki-Vantaan lentoasemalla. Siellä voi koko perheen voimi ottaa rennokseen ja lämmittää ruokaa mikrossa. Ja sieltä myös löytyy erillinen WC-tila. Ja huomioitavahan on myös se, että lasten ruokia pystyy lämmittämään myös kaikissa kahviloissa ja ravintoloissa. Jos tämä oli ainoa tila, missä on mikro, niin kyllä, ruokien lämmitys onnistuu muuallakin. Lastenhoitotilat on nyt jonkin aikaa ollut jo käytössä, niin miten ne tilat on otettu vastaan? Oletteko te minkälaista palautetta saanut näistä? Erittäin positiivista palautetta. Eli tämä upliftaus tuli oikein niin kuin kreivi-aikaa, sanotaanko näin. Helsinki-Vantaalla on 2 lastenleikkipaikkaa ihan pienille lapsille, portilla 16 ja 20. Ja just ennen kesää nämä leikkipaikat koki muodon muutoksen. Kyllä vain. Eli edellistä uusimista oli jo jonkun aikaa ja tilat todellakin tarvitsivat remonttia. Joten päätimme sitten uudistaa ihan lattiasta kattoon näitä lasten leikkipaikkoja. Selkeästi tässä viimeiset 3 vuoden aikana niin palautteissa on korostunut tämä, että vanhemmat toivovat lasten leikkitiloja, sellaisia, joissa lapset pääsevät purkamaan energiaa ennen lennolle lähtöä. Mitä kaikkea siellä konkreettisesti sitten muuttui? Otettiin tämmöinen kokemus suomalaisuudesta ja erityisesti tämmöinen ihana Suomen suvi- ja kesämökkiteema. Ja sitten pitää muistaa tietenkin, että meille se voi olla itsestäänselvyys, mutta vaihtomatkustajille ei. Eli jos ainoa kosketus on Suomeen, Helsinki-Vantaa, niin haluamme myös sitten tuoda sitä fiilistä siitä suomalaisuudesta. Ja näin niin kuin otan myös lasten leikkitiloissa on erityisen tärkeää tuoda tätä meidän ihanaa mökki Suomen kesää. Eli leikkipaikkojen kauttakin saa kokemuksen suomalaisuudesta ja Suomen luonnosta. Kyllä. Aika kiva. Miten nämä tilat on otettu vastaan? Erittäin positiivisesti ja itse käyn paljon terminaalissa kiertämässä ja sen näkee, että minun mielestäni niin lapset käyttävät yhä enemmän niin mielikuvitustaan, koska se tila antaa tilaa hengittää ja leikkiä ja riehua ja kiipeillä. Eli se ei ole niin täyteen ammuttu kaikenlaisella sälällä.
Aika hauskan kuuloinen konsepti. Uskon, että lapset tykkää. Ja nyt vaan jäädään ottaa sitten, että mitä kaikkea muuta. Uutta kivaa. Kyllä vaan. Ja tulevaisuudessa yhä enemmän otetaan huomioon lapsiperheitä. Se on ihan loistavaa kuulla. Kuluvan vuoden aikana Helsinki-Vantaan lentoaseman kaukolentojen alueelle on avattu kauan odotettu lelukauppa Toyland, joka on suoraan tässä meidän taustalla. Siellä on laaja valikoima erilaisia pelejä ja leluja kaikenikäisille lapsille. Valikoimassa on klassikko tuotteita kuten Barbiet ja Legot ja Fisher-Pricein lelut. Kannattaa käydä joku kerta kurkkaamassa. Mutta nyt meidän seuraava vieras Hanna odottaa tuolla Plaza Premium Loungeissa. Lähdetään sinne, moikkaa häntä. Moikka Hanna. Moikka, Kati. Hyvää kuuluu. Entä sulle? Ihanaa kuuluu. Hei, mahtavaa, että pääsit käymään Helsingin lentoasemalla. Mulla on siis vieraana Hanna Väyrynen, blokkaaja, some-ammattilainen kolmen pojan äiti. Millaista on elämä kolmen pojan kanssa? Aktiivista, energistä, paljon liikettä. Kun lähtee kolmen pojan kanssa matkaan, niin millaisia ennakkovalmisteluja tarvii tehdä? No, mulla auttaa tosi paljon semmoinen ennakointi ja muutenkin heille semmoinen asioiden läpikäyminen etukäteen. Se on ehkä semmoinen tärkein tai merkittävin tekijä meidän matkustamisessa. Että aina ennen kuin lähdetään, niin käydään vähän läpi sitä, mitä tulee. Että hekin osaavat odottaa, mitä tulee tapahtuu. Miten paljon te reissaatte perheenä? Aika paljon, mutta se on siitäkin syystä, että meillä on, mulla on suku tosi paljon ulkomailla. Tuossa mun suvusta on Ranskassa ja me asuttiin mun miehen kanssa Hollannissa, Jenkeissä, Englannissa. Niin on jäänyt paljon tosi läheisiäkin ystäviä ympäri maailmaa, niin hyvin pitkälti ystävät ja perhe liikuttaa meitä myös. Mikä teillä on eksoottisin tai kaukaisin paikka, mihin te olette perheenä matkustanut? No, kaukaisin on varmaan Los Angeles. Et se on, mikä se on, se on 14 tunnin lento tai 13, mitä se on. Miten sujuu? Tosi hyvin. Meidän pojat, mulla on aina matkustettu aika paljon, että me ei ole hirveästi pelättykään lentämistä poikien kanssa ja he nauttivat siitä, he ovat tosi hyviä matkalaisia, tosi hyvin. Mä kannustan kaikkia matkustamaan lasten kanssa. Ei tarvitse pelätä sitä, että lähtisi vaikka ainakin pitkälle lennolle. He nauttivat siitä, että se matka alkaa jo siitä, kun tullaan lentokentälle. Tai oikeastaan kun lähdetään kotoa, he odottavat sitä jo niin suuresti. Mitkä on sun parhaat vinkit siihen, että miten esimerkiksi saa koneesta ajan kulumaan tai jos joutuu esimerkiksi kentällä odottelemaan jotain lentojen vaihtoa tai muuta? Niin. No siis sehän, jos miettii lapsia ja siinä niin kuin ikä, riippuu minkä ikäinen lapsi on, että sanoisin, että kaikista hankalin ikä lapsen kanssa matkustassa on 1-2. Että semmoinen niin kuin vastasyntyneen kanssa on tosi helppoa. 1-2 on jo vähän haastavat, kun ei vielä ole sitä niin kuin keskittymistä, että jaksaisi katsoa sitä pädiä, joka on tällä hetkellä niin kuin semmoinen yli 2-3-vuotiaiden juttu, että se on jo helppo, että se antaa jo semmoisen, että se jaksaa katsoa jotain elokuvia tai pelaa pelejä. Et pädi on kyllä semmoinen tosi kätevä, että silloin kun ollaan lentokoneessa, niin silloin saadaan katsoa pädiä. Sitten ei ole ruutuaikaa samalla tavalla. Semmoinen valmistautuminen on siinäkin se kaikista tärkein, että on hyvin nukutut unet ja on syöty hyvin ja ollaan käyty ulkona liikkumassa ennen, vaikka jos on vaan mahdollista lentoajan puitteet, kun mihin aikaan lähtee. Onko teillä jotain tiettyjä rutiineja, mitä te teette aina ennen lennolle lähtöä, esimerkiksi palveluiden suhteen, että onko teillä joku oma lokkaripaikka? Mä itse tykkään siitä Freshly Made, joka on sit saa ihanat kahvit ja aivan ihanat tuoremehut ja croissantit ja leivät. Et se on ehkä semmoinen, missä tulee melkein aina käyty kellonajasta huolimatta. Sun blogi Strictly Style on jo 10 vuotta sitten perustettu, eli se on tullut jo ihan kiitettävän kunnioitettavaan ikään. Kyllä. Ja sä oot 10 vuoden aikana ennättänyt tosi paljon reissaamaan. Ja samaan se 10 vuoden aikana Helsinki-Vantaalle on aika paljon avattu uusia lentoreittejä ja uusia lentoyhtiöitä on tullut. Niin kuinka paljon sä tartut tuollaisiin uusiin reittilanseerauksiin ja muihin? Innostaako ne lähtemään? Kieltämättä innostaa. Aina mä rakastan matkustelua siitä mielessä, että se avartaa ja ihan nähdä uusia paikkoja. Mutta mitä mä mietin näistä uusista, tässä on muutama uusi sellainen reitti tullut, mikä on ollut itselle erityisen tärkeä. Että ihan tässä näin puolen vuoden sisään on avautunut Finskillä 2 semmoista tärkeää reittiä meidän perheelle. Toinen on Los Angelesiin ja toinen on Bordeaux, minne lentää nyt myös Finnair suoraan. Meillä asuu suku siellä Ranskassa, niin aina ennen mentiin joko Pariisin kautta pomppu tai sitten lennettiin Biarritziin, mutta nyt pääsee sinnekin suoraan. Ne on sellaisia, että niistä on kohteena, mä oon itse kirjoittanut niin pitkään kuin oikeastaan blogia on pitänyt. Miten paljon blokkaja ennättää sitten lomaa
lailla? Tuleeko semmoinen, että sä teet postauksia jo paikan päällä vai maltatko sä olla lomalla ja sitten vasta niinku reissun jälkeen tehdä se? No se on vähän, se on just tämä se dilemma tässä työssä aina, että ootko sä nyt töissä vai lomalla, mutta kyllä mä koen, että se on sen verran niin kuin helppoa ja semmoista kevyttä tekemistä, että en mä koe sitä niin kuin raskaana, vaikka mä sitä niin kuin lomalla tekisinkin. Mm. Vaikka se onkin työtä, niin se on myös samalla mulle rentouttavaa jollain. Aivan. Kummallisella tavalla. Nythän me ollaan täällä uudessa kaukolentojen alueen Plaza Premium Loungeissa, mikä on avattu tässä vuoden aikana. Ja tää on tämmönen uusi lounge, mikä on kaikille avoin, ei välttämättä tarvitse olla mitään lentoyhtiön tasokorttia. Ja se, mikä lapsiperheiden näkökulmasta on ihana, niin täällähän on myös lapsille leikkipaikka. Ja itse asiassa koko Plaza Premium -verkostosta tää on ihan ensimmäisiä leikkipaikkoja heidän loungeissaan. Ja se on aika siistiä, että se on täällä Helsinki-Vantaalla. Näkisitkö, että teidän perhe saattaisi joskus startata matkaan tällaisen loungen kautta? Joo. Me ollaan tässä näin, mulla on mun keskimmäinen mukana ja hän on leikkinyt tuota koko ajan. Ei tullut kertaakaan tässä näin pyörähtää, niin kiva siellä selvästi. No niin. Eli selkeästi kaivattu palvelu tämäkin Helsinki-Vantaan tarjottaa. On. Aivan ihana. Hei, ihana Hanna, että olit. Kiitos Kati, oli ihana näistä tulla. Vinkkeistä ja ei muuta kuin turvallisia matkoja Helsinki-Vantaalta jatkossakin. Kiitos paljon.